Joo, tässäpä olisi Transit Connectin kytkinlevy kourassa. Tää on tämmönen Valeon valmistama alkuperäinen Fortin levy. Ja autossa oli oireena semmoiset, että kiihdyttäessä 1700-1800 kierrosta niin kova räminen joka vaihteella. Semmoinen niin kuin pakoputken suojapelti olisi rämissy. Ja vikaa etsittiin ja selviteltiin ja toiset epäili kaksosmassa pyörän vikaa ja toiset pakoputken suojapeltejä, mutta päädyin sitten tämmöiselle brittifoorumille ja siellä osaavat heti sanoa, että tämä on yleinen vika Connectin kytkimessä. Eli tässä on käynyt sillä tavalla, että täällä on nämä jouset pikkuhiljaa ruvennut täällä kuoleentumaan ja hölskymään ja sitten se alkaa pikkuhiljaa rämisemään koko kytkin levy sitten siellä. Eli tässä levy kaksi vastakkaista jousta tässä mun tapauksessa ainakin on. Mä oon nyt peukalo ja etusormi täynnä. Mä oon aivan sormillakin on heiluu tässä, että tämä levy täällä rämisee sitten lopun perin. Ja siinä oli foorumilla merkattu, että saattaa olla katkenneitakin jousia. Ja tässäkin ne on lähtenyt kulumaan. Täällä on 230 000 ajettu tällä kytkimellä. Ja tämä ja sitten tuo vastakkainen jousi. Täällä on molemmat. Käännetäänpäs vähän niin. Eli mun molemmat nämä hörskyvät jouset on kulunut myös aika paljon. Että en tiedä onko vaarallista, mutta kova meteli sitä ainakin syntyi tuossa omassa. Ja nyt vaihdettiin kytkiin ja auto on taas kunnossa. Mutta tässä olisi vähän vinkkiä jollekin, joka tuota räminää miettii. Niin kuulemma ihan tosiaan tyyppivika. Kytkimen vaihdolla tämä selviää. Yes.